Äkillinen sydänpysähdys voi tapahtua kenelle, missä iässä ja milloin tahansa, jos huomaat jonkun lysähtävän yhtäkkiä ja lopettavan reagoinnin, tai löydät jonkun, joka ei reagoi, kyse voi olla äkillisestä sydänpysähdyksestä. Nopea ja oikea ensiapu voi parantaa merkittävästi potilaan elonjäämismahdollisuutta. Rauhallisuus, soitto hätäkeskukseen ja välitön painelupuhalluselvytyksen aloittaminen voivat ratkaista potilaan hoitotuloksen. Hätäkeskukseen on otettava heti yhteyttä ja aloitettava painelupuhalluselvytys mahdollisimman pian. Jokainen sekunti on tärkeä. Elonjäämismahdollisuus sydänpysähdyksessä vähenee 10% joka minuutti ilman painelupuhalluselvytystä. Automaattisen ulkoisen defibrillaattorin eli AED-laitteen on oltava lähettyvillä. Koska joka sekunti merkitsee, AED-laite tulisi sijoittaa noin 3 minuutin matkan päähän mistä tahansa rakennuksen kohdasta. Jollin AED-laite ohjaa kouluttamattomankin elvyttäjän elvyttämään oikein. Se kertoo myös, tarvitaanko isku ja milloin. AED3-laite on suunniteltu kaikille hengenpelastukseen, myös ilman koulutusta. Se on niin helppokäyttöinen. Se ohjaa elvyttäjän jokaisen vaiheen läpi. Viimeisimmissä ohjeissa kehotetaan koulutettuja elvyttäjiä toimimaan tiiminä siten, että henkilöt suorittavat samanaikaisesti tehtäviä rinnakkain, samoin kuin varikkotiimi saadakseen kilpa-auton takaisin radalle. Jollin ainutlaatuisten CPR Unipads-elektrodien helppolukuiset kaaviot ohjaavat elvyttäjää asettamaan ne oikein potilaalle. AED3-laitteen suuri näyttö antaa myös lisäopastusta. Uhrin koskeminen tässä kohtaa voi häiritä sydämen analyysiä. Jol AED3-laite havaitsee uhrin sydämen rytmin ja kertoo, mikäli isku tarvitaan. Noudata vain suurella näytöllä olevia helppoja ohjeita ja äänikehotteita. Mikäli isku on tarpeen, varmista, että et koske uhriin. Paina sen jälkeen vilkkuvaa iskupainiketta. Painelupuhalluselvytys on aloitettava välittömästi. Jol AED3 antaa iskun vain, mikäli iskettävä rytmi esiintyy. Tämä tekee sen käytöstä erittäin turvallista ja saa elvyttäjän olon luottavaisemmaksi ja turvallisemmaksi. Potilas tarvitsee hyvälaatuiset rintakehän painelut oikealla nopeudella ja syvyydellä. Vain sitten veri saadaan virtaamaan ja sydän pääsee takaisin normaaliin rytmiin. Jol AED3 käynnistää metronomin tai piippaus alkaa välittömästi. Aloita painelut ääntä vastaavasti, painellen kovasti uhrin rintakehää. Jollin Real CPR Help-toiminto ohjaa sinua joka vaiheessa. Se on ainoa AED-ratkaisu, joka seuraa painelun puhalluselvytyksen laatua antamalla reaaliaikaisia kuulon ja näönvaraisia vihjeitä siitä, miten hyvin toimit. Nämä ohjeet tuovat luottamusta ja turvaa kouluttamattomalle henkilölle. Syvyysmittari kertoo elvyttäjille, kun he toteuttavat korkealaatuista painelupuhalluselvytystä. Reaaliaikainen palaute antaa tietoa, kun painelut eivät ole tarpeeksi syviä. Mikäli painelut eivät ole vähintään 5-6 sentin syvyisiä, Jol AED3 kertoo siitä ja antaa ohjeeksi, paina kovemmin. Jol AED3 ilmoittaa elvyttäjälle kannustavasti tiedoksi, hyvin paineltu, kun painelupuhalluselvytys suoritetaan oikein. Metronomi auttaa myös saavuttamaan ohjeiden mukaisen vaadittavan 100-120 painelua per minuutti tahdin. Koska korkealaatuinen painelupuhalluselvytys on fyysisesti raskasta, ohjeissa suositellaan elvyttäjiä toimimaan vuorotellen vain yhden elvytysjakson kerrallaan ja leväten välillä. Jollin Real CPR Help yli kaksinkertaistaa todistetusti äkillisen sydänpysähdyksen potilaan elonjäämismahdollisuuden. Kun ensihoitohenkilökunta saapuu, he jatkavat elvytystä. Sen vuoksi älä sammuta AED-laitetta.
ZOL-AED3 antaa heille keskeisiä tietoja siitä, milloin kiinnitit ZOL-AED3-laitteen ja miten monta iskua on annettu.